ja lisää uusia pentuja. Tässä on sitten semmoisesta 10-lapsisesta perheestä 4. Nämä on kaikki aika paljon samannäköisiä ja olosia kakaria. Hyvin vilkkaita, riehkoja, mutta todella ihmisrakkaita ja viihtyy ihan hirveän hyvin, niin kuin näkyy, viihtyvät erinomaisesti ihmisen lähellä. Eli rakastava kotia vailla, jotka ymmärtää, että pentu tarvitsee paljon aktiviteettia ja tekemistä ollakseen onnellinen ja ettei tekisi pahoja kotona.